Jukka, terve. Kesä on evankelioinnin aikaa, siis erityisesti ulkoevankelioinnin aikaa. Ja mä oon yksi ystävä, joka pyysi multa MP3-lauluja, Jeesuksen verilauluja. Ja mä ajattelin sitten, että mä tekisin tämmöisen videon, kuinka hän voi täältä sivuilta ladata, koska se on kaikkein nopeinta ja helpointa. Hän valitsee niin kuin oman kokoelman hänen tänne tablettiinsa, mistä hän aikoo sitten soittaa tablettilla tai Bluetooth-kaiuttimen kautta. Ja nyt on tavallaan kaksi toimintaperiaatetta olemassa, että kuka tahansa voi soittaa YouTubesta, jos sen kirjoittaa hengellinen tai kristillinen tai Jeesus tai Jeesuksen veri, niin siinä YouTube-hakuun niin saa esille lauluja ja voi soittaa. Mutta silloin tietysti käytetään internetdataa. Jos on valmis maksamaan siitä, että ei ole ongelmaa sen kanssa, niin sitä voi käyttää. Että arvio se, että ehkä gigabyteläistä dataa voi saada muutaman tunnin sitä niin kuin soittaa. Et sitten menee giga. Tämä on nyt jonkin arvio, riippuu millä tarkkuudella sitä niin kuin videon kuvaa näytetään siinä. Että se tarvitsee mobiilidataa. Tai sitten tämä toinen mahdollisuus on sellainen, että ladataan omaan tablettiin vain MP3-lauluja ja sitten jollakin soitto-ohjelmalla soitetaan niitä sieltä. Mä olen tässä nyt jo Jeesus on Herra-sivuston alussa ja otetaan tästä voisi vielä mennä uudelleen tonne, siis se alkaa niin kuin tuosta nyt näkeekin jo ton osoitteen, mutta niin se on pyyhin kaikki tuosta pois, niin lähteekö ne sitä pois, niin biblecenter.se, niin siitä lähtee niin kuin tämä homma. Tuossa se tulee valmiina, mutta biblecenter.se, niin siitä lähdetään matkaan. Niin sieltä löytyy ruotsinkieliset ja suomenkieliset sivut. Tulee kohta. Eikä ne se tulee tämmöiseen starttivalikkoon, jossa sitten päästään näihin eri nettipaikkoihin. Ja jos ihan mobiililla surffaa, niin tässä näkyy semmoinen menunappi, jota tarvitsee painaa, niin kuin tuossa ohjeessa sanotaan. Tämä on 10 tuuman tabletti, joka tuntuu toimivan samoin kuin Windowsilla surffaisi, että on sen verran leveä tämä näyttö. Näin. Ja sitten mä menen tästä nyt tuosta mun kuvan alta, niin toi kuvan päältä, niin suomeksi. Ja siinä on toi nettisivut. Jeesus on Herra, uudet videot ja muuta, niin mä menen siitä nyt, koska sitä näyttää vielä muutakin. Mä siirrän vähän ylöspäin ja mä vielä näytän tuosta, että tuossa valikossa siis on myöskin eri videopaikat. Nykyään on YouTube, jossa on noin 1060 videota jotain, ehkä 10 vuoden tai jotakin tuommoinen kokoelma. Sitten Tokentube on uusi, siellä on jotakin näitä rokotevaroitevideoita ja samoin Rumplessa. Ja sillä tavalla. Ja sitten eli tuosta pääsyötä vaan saa niihin, jos haluaa mennä noihin videopaikkoihin. Ja todellakin munkin YouTubesta löytyy sitten hengellistä musiikkia, ylistystä ja gospelia. Mutta mennään katsomaan sitä MP3-laulupuolta nyt. Eli silloin mennään tänne nettisivuille. Eli tästä kuvan yläpuolta toi nettisivut, Jeesus on Herra. No se täytyy painaa vielä toisen kerran, niin se lähtee sinne. Eli sitten tullaan Jeesus on Herra sivuille ja jos tänne ihan mobiilipuhelimella tulee, älypuhelimella, niin silloin tämä ei näy näin leveänä, vaan kaikki asiat tulee yhdessä pötkössä. Ja sitten täytyy mennä parikymmentä sivua alaspäin, niin sitten vasta alkaa näkyä nämä MP3-soittimet, jotka nyt kohta aukeaa tässä, kun tämä lataa tämän sivun. Niitä soittimia on ehkä kymmenkunta ja niissä on paljon lauluja ja se kestää hetken aikaa. Riippuen internetin nopeudesta, mutta näihin kuitenkin tulee semmoiset harmaat soittimet tähän oikealle. Ja tämä johtuu internetistä. Nyt tuli tuonne vasemmalle toi viimeisimpien artikkeleiden valikkoja. No nyt tuli. Eli täällä on siis semmoisia soittimia, missä on raamattua. Mä kelaan nyt ylöspäin. Tuo Toivo Koilo on tuossa, jota on tehty evankeliumit suunnilleen. Ja sitten Aapeli Saarisalon Uusi testamentti on tällä, sitä voi kuunnella. Ja nämä kaikki soittimet pelaa samalla tavalla, että voin valitse vaikka ASUT18 siis, ja tiedosto 18, joko Filemon. Kirje hebrealaisille, luku 1. Puhuttuaan muinoin ja monesti ja monella tapaa isille.
menikin seuraava, mutta ei mitään, hebraisille. Ja kun meillä on joku valittuna tai se soi tuossa, niin silloin tämä download-nappi tulee. Jos mä tuosta painan download, niin se lähtee lataamaan. Mutta nyt sekin, kun tämä ohjelma on tehty, niin nämä selaimet ovat muuttuneet ja se alkaa vieläkin kerran soittaa sitä laulua tai raamattua tiedostoa tuossa. Nyt tässä on tämä kolmen pisteen valikko, joka on nyt mun kuvani yläpuolella. Siitä vielä kerran painetaan sormella, niin siihen tulee toi download. Ja nyt sen jälkeen se sitten, tämä äskeinen tiedosto tulee tänne. Se pitäisi periaatteessa tuolla tulla. En tiedä, ilmoittaako välttämättä mitään. Katsotaan, mitä. Joo, tuolla ylhäällä tuli ilmoitus, että se johtui siitä, että tämä PI Music Player-ohjelma oli löytänyt sen. Eli se tuli tänne, vaikka ei tullut tästä selaimesta mitään ilmoitusta. Se tuli tänne esimerkkinä. Ja laitetaan nyt muutakin täältä, niin sitten kokeillaan soittaa niitä. Eli mä palaan Androidin tuolla peruutuksella vaan tosta. Ja nyt mennään sivua. Otakko vaimo ihan vähän, kun mulla on meneillänsä yksi videon teko. Tässäkin on jo evankeliointilauluja. Tuo tie, jolla kuljet, niin tässä on Pauliina Kuitusen sanoituksia ja sävellyksiä, jotka sitten on ollut minun mahdollisuus tehdä niihin musiikkia. Ja niin, tästä laitetaan soimaan. Sä vaikka ootkin kiireinen, niin muista, että ikuinen ei ole. Eli siis täällä soi paikallinen Bluetooth kaiuttunut tuommoiset isot kotisterion kaiuttimet ja saattaa vähän vaan kumisemmalla tulla, mutta kuuluu ehkä jotenkin toi. Eli se soi Bluetoothilla, tästä menee tuommoiseen pikkuiseen Bluetooth-vastaanottimeen. Eli semmoisenkin laitteet on saatavissa, jonka koko on vaikka nyt niin kuin puolet tästä mobiilipuhelimesta. Ja sitten niin se on vaan Bluetooth-vastaanotin. Hinta muutamia kymmeniä euroja. Niin. Tuossa on TP-Link-niminen meillä, joka on erittäin hyvä. Se pystyy 20 metrin päästä toimimaan, normaalisti vain 10 metrin yleensä. Siis vastaanottamaan, ja sitä menee sitten edelleen mikseriin RCA-äänijohdoilla, ja sitten sen jälkeen sitten siinä on vahvisti ja kaiuttimet. Eli tavallaan monitorikäytösysteemi, tai miksei melkein sama kuin kotistereovahvistin tai kotiteatterin vahvistin, se oikeensa on. No kuitenkin se oli kuunteluva. No nyt sitten tässäkin on vielä kaksi mahdollisuutta. Täältä voi suoraan soittaa lauluja, niin se kuuluu. Tai sitten edelleen ladata ne itselle. Ja koska tässä oli soitettiin tätä lauluja tuo tie, jolla kuulin, että mä painan tuota download-nappia tuosta. Noin. Niin se tulee taas tähän selaimeen. Ja selai saattaa joskus soittaakin sen, mutta joka tapauksessa taas tässä mun kuvan yläpuolella toi download. Tuosta download. Niin se yleensä tulee, ja sitten jos se, no tämä on jo kerran ladattu, niin otetaan nyt kuitenkin uudestansa, mutta siitä tulee jo toi tuommoinen ykkönen, niin se laulu on sitten kahteen kertaan. Mä otan vaikka nyt ton kanselin, niin koska se on jo täällä. Mutta sitten seuraava laulu, josko sitä ei ole siinä ladattu. Eli toi tosta. Nyt se lähtee soittamaankin, kun mä keskeytän sen. Eli kolme ristiä, niin meillä laulu uutta gospel-musiikkia. Download lähti tosta noin, ja nyt odotellaan hetken selainta, ja täällä on tämä kolmen pisteen valikko taas, sitä edelleen download. Eli se saattaa olla, että siitä ei tule paljon mitään ilmoitusta, jos se niin kuin onnistu, että täällä taustalla on päällä tuo PI Music soitin ohjelma, joka on vain jokin MP3 soitin, niin se saattaa sen löytää, äsken se löysi sen, mikä ladattiin, mutta se on kuitenkin nyt täällä. Tarvitaan erillinen file-ohjelma, file-manageri-ohjelma sitten, jolla sitten mennään katsomaan tiedostohallintaohjelma. Mutta ne löytyy tuon soittimen kautta. Otetaan vaikka sitten, no se oli kolme ristiä tausta toi, okei. Eli täällä siis voi olla todella taustoja, tai tuossa on sitten se laulettuna kolme ristiä. Nyt ei mennyt ihan niin kuin mä tarkoitin, eli mä paan sen vaan kolme ristiä tuosta noin sormella pökkään soimaan.
Eli siitä se lähti soimaan ja tuota, nyt mä otan ton downloadin, eli tuosta taas tämä download. Ja edelleen taas tästä näkymästä niin kolmen pisteen valikko ja sitten toi download taas. Ja se tulee tänne, vaikka se ei missään nyt näykään. No nyt tässä olisi nyt pari kolme laulua ladattuna, niin mennään sitten kuuntelemaan. Tällä tavalla täältä voi valita. Voidaan tässä vielä vaikka selata siis näitä kokoelmia hiukan. Täällä on muutamia, jotka on niin kuin CD, MP3 kokoelma. Tämä on CD. Esimerkiksi tässä on Kuningas Suuri niminen CD. Tämä on Kyösteri Haakettinen ja Pastorin CD. Sitten on tuota Markku Sundströmin CD. Siinä on myöskin ruotsinkielisiä alussa vissiin. Katsotaan mikäkin. Joo, ensiksi on ruotsinkieliset, mutta se lopussa on sitten suomenkieliset. Tämä on semmoinen. Näitä voi ladata täältä tai soittaa. Tuossa on ohjetta näistä MP3-latauksista. Ja sitten on aika uusi gospel CD, Eero Hedinin CD. Nämä kolme ylämainottua on täällä Jeesus Herra -studion tuotantoa. Ne on täällä miksattu. Sitten on vaan Ruotsin Kansanraamattua, okei. Svenska Folkbild. Sitten on Teemion Soiduksi yöhön CD. Tämä on mun yhden ystävän tekemä, mä oon tämän saanut. Siinä se on täällä kuitenkin sitten hengellisenä musiikkina. Tai joku mun ystävä on tämä äänittänyt. Niin tästäkin saa musiikkia. Ja no sitten oli taas ruotsinkielinen uusi testa, mutta sitten alkaa tällaiset on Jukan laulut 300-381 tai 400 asti, niin täältä voi kuunnella ja katsoa, mikä näistä on ylistystä ja mikä sitten on Jeesuksen luona vaikka, niin se on varmaan sama laulu, jota ja Merilläkin laulua, se on tuttu hengen laulu. Sitten on vaikka Jukka 300 tuossa Jeesua tuohon nimeen, mutta se on instrumentaali. Samasta varmaan löytyy sitten niin kuitenkin täältä laulettunakin. Ei täältä vaan sitten, tässä on näitä kokoelmia, mitä täällä on. Tää on sitten jo niin kuin 100 laulun soitin pyöreästi siinä paikkeilla. Eli mä yritän sieltä nyt sivua ylöspäin. Sitten tulee Leifin sellaisia lauluja, jotka mä oon tunnistanut suomenkieliseksi lauluksi. Eli Leifi asui täällä Ruotsissa ja hänen äitinsä puhui suomia ja hän tuli sitten kerran ystäväksi minulle. Meillä oli ystävyysryhmä Tukholmassa ja sitten oltiin erään norjalaisen pastorin kanssa sitten kokouksessa semmoisessa paikassa Oksel Ösundia. Siellä mä tapasin tuon Leifi ja hänestä tuli sitten ystävä. Ja näin. Tässä on, mä oon valikoinut Leifi, hänellä on 300 laulua, näitä svenska gospel-lauluja, niin perinteistä hengellistä laulua, niin että mikä sitten, on tuossa ylistyksessäkin vähän iloa tulviin. Niin, että minkä mä, ne on pelkästään se niin kuin melodioita, että ne toimii vaan pääasiassa uskovaisille niin, että jos uskovainen tunnistaa sen laulun, että mikä tämä on, vaikka joku päivä vain ja hetki, niin sitten voi laulaa mukana. Nämä on semmoiseksi tarkoitettu enemmän nämä Leifin, koska ne ei ole laulettuja. No sitten on, tulee englanninkielinen uusi testamentti, sitten tulee Osmo. Osmo on myöskin soittanut. Osmo on tämän sivuston ystäviä ja niitä lauluja on täällä sitten. Osmo soittaa Yamaha kosketin soittimella. Sitten on taas täällä niin tuota, niin minun lauluja tuossa tuommoinen soitin ja mitä mä oon tuottanut. Sitten tuossa on Jukka Satasesta ja mites tämä olisikaan. Selviäispä tämä, että miltä väliltä nämä on. Siinä on 300 jotakin laulujen numerot, tuossa on 200. Tässä on niin kuin 200-300 on tämä soitin. Näissä on noin 100 laulua per. No tuossa otsikossa se lukee aina. Että ota, kuka haluakin, niin ottakoon näistä sitten mitä vaan. Minä uskon Jeesukseen tuossa. Thank you.
sitten jos ton haluaa ladata, niin painetaan downloadia. Eli download-nappi tulee aina näkyviin, kun soitetaan ensiksi jotain. Ja taas kun selain sitten pysähtyykin tällä tavalla, niin tuosta kolmen pisteen valikosta taas download. No nyt tässä on katsottu niin kuin, että vähän, että mitä täällä on, ja kohta mennään sitten soittaa näitä lauluja. Eli tällä tavalla voi kerätä itsensä kokoelman ja voit myös ladata muiltakin sivuilta näitä lauluja. Että sillä nyt mä peruutan Androidilla vaan tuosta takaisin tuonne sivulle ja katsotaan vielä, että olisiko tässä muuta soittimia. Sitten täällä on vielä Jukka ihan ykkösestä alkaen, niin täälläkin on vaikka hän antoi ilon kolkata veressä voima on. Jos joku on Kristuksessa, täällä on myöskin Jumalan sanaa, jotka Jumala on antanut lauluksi, kuten tämä laulu. Jos joku on Kristuksessa, hän on uusi ja sitten edelleen, jos tämä laulu haluaa, download MP3-nappia painetaan. Ja sitten tässä selaimessa ei pelkästään soiteta, vain kolmen pisteen valikosta down. Ja se menee vähän tuolla tavalla hiljaisesti toi download, mutta nyt mä menen Androidin vaikka perusnäyttöön. Kotinapilla tosta. Niin tuota Play Storesta mä latasin semmoisen PI-musiikkisoittimen, niitähän on monia ja se on vain joki, jonka mä oon ottanut ja mulla on se tuossa puhelimessakin, niin voisi tuosta mennä Play Storeen katsomaan Google Playin. Niin mä nohan sen vaan nimellä, mutta on tuosta ohjelmat ja no tuossa se onkin toi PI-musiikki, mä oon sitä jo kerran hakenut, niin tuollainen PI-musiikkiplayer, mulla jokin vain ilmainen MP3-player-ohjelma täältä, niin sillä voisin sen soittaa. Ja tuosta lähtee lataus tai open mun tilanteessa se avaa, koska se on jo täällä. No mä paan sen siitä sitten käyntiin. Noin. Nyt me nähdään kohta tämä PI-musiikki aukeen. Ja täällä pitäisi olla näin ne laulut, eli riippumatta sitä, mihinkä kansioon ne meni, kun ne ladattiin, niin yleensä nämä musiikkiin soitto-ohjelmat löytää ne laulut. Eli se on siinä sitten. Vaikka kolme ristiä live on tässä, jos tästä painaa soimaan, ja se mahdollisesti soittaa ne järjestänsä, jos painaa tuolta vaan tuota playtä tuosta ylhäältä, mutta jos tästä valitsee jonkun, niin se on tarkoitettu tietenkin niin, että ne voi laittaa yhtenä listana soimaan sitten. Eli siinä on kuva, mikä on MP3:ssa sisällä ja sitten näin. Eli näin, jos ne lataa itselle, saa itselle kokoelmia tänne omaan puhelimeen tai tablettiin, ja sitten se soittaminen ei maksa sitä internetdataa. Että tästä on sitten se etu, ja sitten ne säilyy siellä tabletissa, ja ne löytyy sieltä soittimen kautta. Soittimessa voi monesti laittaa sitten vielä niin randomina, sillä se soittaa satunnaisesti minkä vaan niistä MP3-lauluista, tai sitten voi soittaa listana niitä. Ja sillä voi tässä vielä varmaan tehdä niistä sitten niin kuin kansioita tai sitten albumeita tai muuta, mutta tällainen periaate, niin näin tämä toimii, että tässä nyt sitten ystävälle, joka kysyy, niin tällainen ohje. Niin voit itse varustaa sitten oman tablettisi, mistä soitat evankeliointimusiikkia. Ja voit käyttää myöskin muitakin nettisivustoja, kun tämä Jeesus on Herra, mistä löytyy vain MP3-lauluja. Voit hakea joku kristillinen MP3-download, taikka sitten hengellinen MP3-download, taikka Jeesus-lauluja tai jotakin. Niin sillä tavalla. Näin. Ole siunattu Jeesuksen nimessä.